Joo, se olisi kisapäivä nyt, että 1,5 tuntien kisat alkaa, niin tarvii kohta lähteä tonne kisapaikalle, mutta äänestäkin se ei ole kuulee, että mä oon ihan flunssassa taas. Ääni on mennyt ihan täysin ja mä oon viikon tässä nyt vähän taas kuumessa ja flunssassa, niin ei ole kyllä ihan paras valmistautuminen kisaan, että kyllä mä, vaikka mä oon kipeä, niin mä menen silti nostaa ja katsotaan tuleeko sitä mitään, mutta näillä mennään nyt, että ei voi mitään. Meillä on jahti päällä. Jahtaaksä Pasia? Joo, täällä mennään. Ihan voittajafiilis on kyllä. Että hyvä jos tuloksen saa tänään, kun mä niin tukkonen on. Ei mitään rajaa, mutta ei selityksiä, yritetään jotain kumminkin. Järjestyksen, jos ihmettelette noita kiloja. Ja voittajana, ylivoimaisena voittajana Pasi Ryhänen, 140 kiloa, 93,499. Hyvä Pasi! Ja vielä apua. Tää päivä ollaan vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan, asemalla soitellaan ja svengaillaan, kun juna odotetaan.